Niin kauan sitä, että kun minä olen siihen tulokseen lopulta tyytyväinen ja voin siirtää sen sitten tänne Kankaalle. Ja eikä vielä senkään jälkeen se voi käydä niin, että kone on jo maalattu aika pitkälle ja niin huomaan, että eipä siitä nyt tulekaan sitten minua tyydyttävä tai siinä on jotakin puutteita. Niin öljyvärissä on se hyvä puoli, että silloin otetaan paksua väriä ja peitetään se ja aloitetaan koko homma sitten tasalle.